No niin katsojat, puhutaanpas vähän tänään VHSistä. Joo, mä oon tässä pitkin vuotta, kuluvaa 2026 vuotta ja vähän sitten viime vuodenkin lopulla kuvaillut aina sitten tämmöisiä VHS-videoita, kun mä oon kattonut jonkun VHS-leffan sitten ja mä en ole ihan varma oikein, että mitä mä niinku teen näillä videoilla, että tuleeko näistä jäsenvideoja vai mitä näistä tulee. No niitä on nyt jonkun verran kertynyt tässä, niin tehdäänpä sitten tämmönen videonurkkausvideo sitten, missä käydään sitten nämä mitä mä oon kattonut sitten VHS:llä läpi ja ihan just tänään tuoreempana tässä on, mitä nyt lähdin nauhoittamaan tätä kehysvideoa, niin katselin tämän tämmöisen sateenkaaren kuin Lännen voimakaksikko sitten ja tää oli tää joku Karambola Philosophy in your pockets, joku semmonen. Mä pistän sen oikein nimen tohon ruudun alapuolelle, koska siis se oli jotenkin kummallinen nimi ja siis semmonen vähän niinku tietoisesti yrittää hakea niinku jotain tosi nokkelaa sen nimiä ja tällä. Mutta tää on tosiaan ensimmäinen elokuva ja sateenkaarihan ei paljon esittelyä kaipaa kyllä, että se on niin kuin yksi näistä Suomen videokeräilyn tämmöisistä halutuimmista titteleistä sitten kyllä tämä tämän tyylinen reunuksilla varustettu kasetti ja täällä sitten löytyy sitten ihan etiketissäkin tämmönen sitten sateenkaari siinä sitten ja kuten nähdään, niin tää on ollut Compact-videossa Helsingissä vuokralla sitten joskus aikaisemmin. Oliko se Helsinki? Joo, Freda 30, joo. Ja kasetti on tai siis kotelo on tän tyylinen. Ja siinä huomaatte, täällä on 50 euron hintalappu. Ja tämähän tuli sitten eräältä Videospace-kanavan katsojalta. En nyt muista tähän hätään, kuka se nimi oli, mutta mä unboxasin tämän aikaisemmin ja siinä sen sanoin. Mutta kiitoksia vielä kerran hänelle, joka viitsi mennä sieltä Kirppikseltä hakemaan tämä ja korvasin sitten tämän 50 postikuluja. Toivottavasti se meni ihan oikein sitten, että kaikki kustannettiin siinä, mutta tämä on tosi harvinainen tämä Lännen voimakaksikko, eli Nordickihan julkaisi Suomessa paljon tämmöistä pakettiwesterniä ja tämä on varmaan yksi näistä en mä tiedä, ehkä voi olla ehkä jopa harvinaisimmista kyllä tämä kyseinen Lännen voimakaksikko. Tässähän näyttelee Michael Coby ja Paul Smith, eli nämä on nämä köyhän miehen Terence Hill ja Bud Spencer, ja nämä on seikkaillut monessa elokuvassa. Mullakin on tuossa muutamia noita kyllä oikeastaan varmaan heti tässä tarjolla sitten kyllä. Esimerkiksi tässä tämmönen Karambola veljekset siitä löytyy sitten ja sitten siellä se joku aarteen metsästäjät, mikä taitaa olla täällä. Täältä tulee aarteen metsästä ja tätä molemmat sateenkaari ja sitten nämäkin. Niin. Ja näin ei suinkaan ole aina näiden veijareiden elokuvat, että multakin löytyy paljon näitä erilaisia leffoja hyllystä. Eli nämä oli nyt nämä sateenkaarit, mitä mä keksin sitten. Mutta tää oli ihan kiistatta ensimmäinen heidän elokuvansa, mitä mä oon katsonut. Eli tosiaan tää Bud Spencer ja Terence Hill kloonikaksikko sitten Paul Smith ja Michael Coby. Mutta entä sitten itse elokuva? Siis tää oli just tätä niin helvetinmoista kurapaskaa. Siis mä en vittu voi sietää tän tyylisiä elokuvia, tämmöisiä humoristisia länkkäreitä kyllä, sitten missä soitan banjo-musiikki ja sitten niinku hakataan sellainen hakataan ihmisiä läpsitä ja lyödään tämmöisellä niinku nyrkillä päähän ja sitten lyödään paistinpannulla ja kaikki. Tää on niin vähän niinku tämmönen lasten elokuva, väkivalta-elokuva lapsille sitten niinku tämmöistä humoristista tyyliteltyä väkivaltaa ja siis niinku siis, onko tää hauska? Ei ole. Ei mun mielestä ole hauska. Siis mä en niinku, vittu, ihan oikeesti mun on vaikea keksiä tästä yhtään mitään positiivista kyllä. Että juoni oli siis sillä että niinku, tää kaksikko sitten, että no okei, mä voin lukea sen tästä takakannesta. 2 seikkailevaa herraa, Len ja Coby, saavat vihiä armeijan salaisesta aseesta ja päättävät heti kokeilla sitä. Niin, onpa järkevä takakansiteksti tässäkin taas. Mutta se juoni tosiaan kertoo siitä, että nämä 2 idioottia löytää sitten tämmöisen akantappaja moottoripyörän, missä on konekivääri sitten. Ja sitten ne pöllii sen ja sitten lähtee kaahailemaan ja sitten menee kaahaan, siinä on jarruja mukana, niin se kaahaa sitten kylän läpi ja sitten päätyy sitten bordeliin vai mikä joku leipomon ikkunasta sisään sitten ja ne pidätetään ja sitten ne pakenee sieltä, ne myy yhdelle eri rikollisjengille myy tämän konepistooli moottoripyörän ja sitten ne huomaakin, että ei me muisteta missä se on ja sitten menee uudelleen pölliin sen täältä armeijan
varikolta. Ensinnäkin, siis mä en tiedä, pitäisikö tämän sijoittua niin kuin Yhdysvaltain sisällissodan aikaan. Ainakin näiden armeijaäijien uniformut viittaisi siihen. No, mä en ole todellakaan mikään Yhdysvaltain armeijan uniformu-asiantuntija, että voi olla, että se oli sitten varmaan vielä myöhemminkin sitten oli se. Mutta niin kuin mä oon melkein varma siitä, että Yhdysvaltain sisällissodan aikaan ei oltu vielä keksitty moottoripyörä, varsinkaan akan tappaja ja varsinkaan niin kuin missä on kiinnitetty konekivääri siihen jo. Siis tää on niinku sekoilua kohtauksesta toiseen. Kun päästään yhteen sekoiluun, se päättyy toiseen sekoiluun ja sitten vähän aikaa levähdetään ja sitten taas mennään ihan seuraavaan sekoiluun. Kyllä. Tässä ei ole mitään sisältöä, tässä ei ole mitään juonta muuta kuin se, mitä mä äsken tässä kerroin. Ei, täysin tyhjänpäiväinen elokuva. Siis 1 tähti, eikä siis ei todellakaan yhtään enempää, että niin kuin, mä en tiedä, vittu, melkein jo meinasin kysyä, että haluatteko, että mä katselen nämä muukin Michael Cope ja Paul Smith tässä VHS-katsauksen yhteydessä, mutta enpä taida nyt kysyä. Pistä ihmeessä kommentti, jos oot sitä mieltä, että pitäisi katsoa kyllä. Niin tää tosiaan tää Carambolan veljekset, eikö se ollut joku kummelijuttu sitten, että tääkin on tosiaan samaa Carambola-juttua sitten, että se oli sen Carambola the Philosophy in the Pocket tai jotain semmoista, niin onko tää Carambola-juttu, niin onkohan se just näistä otettu sitten kummeliin sitten, oliko se edes kummelijuttu, mutta kyllä, joo, jos on otettu, niin just näin. On hieno asia keksitty kyllä, mutta niin kuin, ei tästä elokuvasta nyt enempää ole kyllä keskusteltavaa. 50 hinta ja onneksi en maksanut sentään enempää kyllä siitä paskakasasta kyllä. Tarkastellaan seuraavaksi tämmöistä elokuvaa, jonka nimi on Palkkion metsästäjä. Oikealta nimeltään se on semmoinen kuin Bare Knuckles, ja se on amerikkalainen Grindhouse-toimintaelokuva vuodelta 1977, jonka on ohjannut semmoinen äijä kuin Don Edmonds, ja pääosissa on semmoinen äijä kuin Robert Viharo, ja Sherry Jackson esittelee naispääosaa, ja sitten on myös mukana Gloria Henry ja Michael Haidt, joo. Halusin ottaa tämän nyt käsittelyyn, koska tää on näitä Nordicin sateenkaarikasetteja. Ja sateenkaari nyt tosiaankin tarkoittaa tätä elokuvasarjan, tätä kasettien ulkoasua, ei mitään minkäänlaista muuta ideologiaa. Kyllä, joskin tässä oli vähän kyllä, ei nykyään ehkä menisi läpi tämmöiset kohtaukset, mitä tässä oli, tai ainakin nämä suomennokset oli tässä varsin villejä vähän muutamassa kohtaa kyllä joo. Mutta tämä elokuva kuitenkin kertoo sitten tämmöistä äijästä, jota esittää tämä Robert Viharo, se oli tämmöinen kuin Jack Kane sitten, ja se työskentelee Los Angelesissa palkkion metsästäjänä, ja filmi alkaa sitten nuhjuisella tappelukohtauksella kujalla, kun se saa yhden rosvon kiinni sitä, ja menee sitten viemään sitä poliisilaitokselle, ja jos et ihan väärin katsonut, niin se poliisipäällikkö oli sama äijä, mikä näyttelee tuossa Ilsassa sitä yhtä SS-upseeria, jonka naamaan kustaa, mutta mä saatoin olla kyllä, että katsoin väärinkin kyllä, mutta en ottanut sitä sen kummemmin selvää sitten, mutta se olisi kyllä täysin mahdollista, että se olisi tässä kun se on sama ohjaaja kuitenkin ja about samoilta aikakausilta kuitenkin tehty. Niin. Mutta anyways, sitten siellä naapurustossa on semmoinen tämmöinen mystiinen sarjamurhaaja, joka metsästää sitten nuoria naisia sitten ja sitten tämä saa sitten tehtäväkseen tai se haluaa tämän palkkion tämä Jack Kane ja sitä se lähtee sinne Los Angelesin alamaailmaan sitten etsiin tätä kyseistä sarjamurhaajaa ja sitten käy ilmi, että sillä on silminnäkijä sillä toisella murhalla, ensimmäisellä murhalla, niin sitten ne tarvii löytää semmoinen musta mimmi sitten, joka näki sen ja pakeni piiloon tänne gettoon ja siihen se tarvii sitten mustan sällin apua ja yhdessä ne menee seikkailemaan sinne gettoon ja oikeastaan suurin osa tässä elokuvassa menee tähän, että ne etsii sitä todistajamuijaa, joka sitten tietääkin sitten sen, että se on tämä kyseinen
Yöklubin omistaja sitten, se on tämmöinen rikkaan perheen Vesa sitten tämä murhaaja. Tämä ei ole mitenkään spoileri, koska tämä on aika alussa niin kuin ihan ilmiselvää. Meille näytetään se murhaaja, se hengailee äitinsä kanssa ja siemailee jotain aamukahvia jossain huvilan pihalla sitten, että se on tämmöinen rikas äijä. Mutta se on jostain syystä menettänyt järkensä ja sitten käyttää karateliikkeitä ja kaikkia karatetaitoja sitten näiden muijien sitten tappamiseen. Ja ei tämä mikään erikoinen elokuva. Siis tää on just semmoinen elokuva, mitä sä voisit kuvitella tämmöiseltä Grindhouse-kaudelta, että on nuhjuista hakkaamista ja tällä. Ja siellä käydään homobaarissa sitten vähän kalastelemassa tietoa ja siinä tulee, tää oli hyvin suomennettu, siinä on joku mikä saapasjalkahintti ja jotain tämmöistä värikästä kielenkäyttöä käytetty tässä kyllä. Ja muutenkin hassusti pari kertaa oli suomennoksessa, oli sillä lailla, että kun se sanoi, että do you have a piece? Se on niinku semmoinen henkivartio, joka sanoo, että do you have a piece? Ja se äijä sanoo, että joo, yes I do. Että let me have it. I'm gonna have it. Yes you will. Tiedätkö, että tuu ottaan se vaan, tiedätkö. Niin siinä oli suomennettu, onko sinulla tietoa? Kerro minulle tiedot. Joo, okei. Täällä ei ole ehkä ymmärretty ihan täysin, että mikä tää on tää. Tää oli vain yksi esimerkki, tässä oli paljon tämmöisiä, joo. Hyvät musiikit tässä, oli oikein svengaamat musiikit parissa kohtaa. Ja tämä itse kasetti, tässä oli se tyypillinen Nordic Video, se hieno tunnelmallinen alkukohtaus. Mä tykkään siitä tosi paljon, tulee semmoinen lämmin fiilis siitä. Mä en tiedä, oliko tässä ei muistaakseni ole mitään trailereita. Tässä oli vaan niinku se alkulogo ja sitten ainoastaan sitten se itse elokuva tässä. Joo, mä antaisin tälle, no siis sanotaan, että rimaa hipoen 3, no oikeastaan varmaan 2,5, että aika kevyet eväät tässä kyllä on. Mutta tässä on niinku selvät niinku nämä ainekset kyllä kasassa, mutta kun ei tämä oikein niinku lähe missään vaiheessa. Ei tämä nyt paska ollut eikä sillä lailla. Tämä on ihan mielenkiintoinen justiin tämä tämmöinen martial arts-sarjamurha ja tällä. Ja ihan ok toimintakohtauksia tässä, mutta ei tästä nyt kyllä kauheasti tuu jäämään mitään käteen. Niin tämäkin, kun mä nyt, onko tässä nyt viikko kulunut, kun mä katoin tänne, niin nyt mä nauhoitan tätä, niin mä oon vähän vaikeuksia muistaa, että mitä tässä on. Onneksi mä kirjoitin tänne arvostelu Videospaceen yksityiskohtaisesti, niin muistuu mieleen sitten nämä tietyt asiat tässä. Parit tissit tässä näkyy kyllä, ja sitten tää oli yhdestä kohtaa leikattu. Joo, ihan, siis mä kattelin tätä leffaa sillain, kun mä aamukävelyä vedin tuossa juoksumatolla ja sitten mä huutan, ei vittu, tossa kyllä varmasti oli sakset heilona. Siinä on semmoinen kohtaus, kun tässä on tää nainen, se makaa sängyllä, se murhaaja tulee, se lyö sitä puukolla pari kertaa tällä ja sitten sieltä tulee naapuri, jostain syystä ihan random naapuri, se niinku ihmettelee, että miksi täällä on ovi auki, se tulee sisään ja sitten hei, what the hell is going on, se sanoo sieltä ja sitten se murhaaja nousee siitä ja sitten se niin kuin näkyy, että se vilauttaa veistä ja sitten se menee seuraavaan kohtaukseen leikkautuu. Sitten mä otan, ei vittu, tossa oli varmaan leikattu. Ja sitten myöhemmin siitä treenin jälkeen menin katsomaan, niin löysin, että tää löytyy YouTubesta tää kyseinen video sitten. Ihan Bare Knuckles, kun etsii siitä, niin full movie löytyy. Niin sitten katsoin sen kohtauksen, niin kyllä, siitä oli 22 sekuntia leikattu sellainen, kun se vetää pari kertaa tällaista, ja sillä on kaulaa semmoinen viilto maskeerattu, ja sitten se kaatuu. Ja sitten se koko aftermath puuttuu siitä, että se niin kuin tuijottaa vielä sitä tappamaansa naista ja tällainen. Että siis se oli ehkä niin kuin se niinku varsinainen money shotti siinä oli justiin ehkä just 2 tai 3 sekuntia, mutta ne on sitten niinku leikannut sen loppuosankin sitä kohtauksesta, että ettei se nytkähtäisi vielä pahemmin kuin nyt se nytkähtää. Sitten näin mä olettaisin ainakin tällä, että noin. Mutta siinä oli fun fact vielä se, että niin nyt mennään oikein tosi hardcore videotietouteen. Niistä te varmaan tykkäätte kyllä kanavan katsojat. Elikkä se, kun mä vertaisin siihen YouTube-versioon, niin se versio oli taas vielä enemmän leikattu. Siitä puuttuu kaikki tissikohtaukset ja sieltä, siis ihan sattumalta huomasin. Koska mä katsoin, että oliko ne samanlaisia ne edelliset kohtaukset, mutta ne 2 niin murhakohtausta, mikä tässä on ainakin mun silmään leikkaamattomia, ne on molemmat oli YouTube-versiossa leikattu. Siis sieltä ei näkynyt mitään naisiin kohdistuvaa väkivaltaa kyllä.
ollenkaan. Mä en tiedä, missä se on se YouTube-versio sitten lähtöisin. Sitten siinä ei mitään tekstitystä eikä mitään. Mutta tietäkää se, jos nyt haluatte jostain syystä katsella vaikka tämän videon innoittamana sitten tämän palkkiometsästäjän, niin semmonen versio on siellä ja se on leikattu vielä enemmän. Eli mä en pysty sanomaan konklusiivisesti sitten, että onko se 22 sekuntia ne on, teekö, ainoat tämän kasetin leikkaukset vai onko vielä jotain muuta sit mitä puuttuu. Mä en oo ihan varma, tästä ei varmaan ole mitään edes niinku virallista DVD-julkaisua. Jos tästä on DVD-julkaisu, niin se on varmaan joku bootleg, mikä on tehty niinku VHS-julkaisuta sitten, mutta ihan varmasti ei ole Blu-rayta, ainakaan tätä nauhoittaessa sitten kyllä. Että no, tää olisi just ehkä semmonen leffa, mikä voisi hyvin olla jossain niinku Vinegar Syndrome jossain. Joku näitä Regional Action-sarjoja, ehkä joku semmonen, tiedätkö Don Edmonds joku kokoelma sitten, että mä en tiedä onko se Don Edmonds sitten, se ei ole varmaan Ilsojen ohella sit kauheasti muuta tehnyt toi, katsotaan vielä tästä, mä tsekkaan niin, joo, eli Don Edmonds on ohjannut ainoastaan sitten ton She-Wolf of the SS ja sitten Harem Keeper of the All Shakes ja sitten Bare Knuckles ja sitten joku Terror on Tour. Okei, kauhumusiikkikomedia 80 vuodelta. Ja sitten Silkkiä ja luoteja, muistatteko sen sarjan, niin sitä on ohjannut muutaman jakson sitten. Mutta jos on jotain muuta, niin niitä ei ainakaan tässä lue sitten. Joo. Mutta joo, kyllä 275 € maksoin tästä. Niin, no siellä varmaan joku voi, tiedätkö, huokailla, että niin kuin päätään pudistellen, mutta niin kuin, se on sitä elokuvakeräilyä. Tämä on tosi harvinainen tämä Nordic Videon sateenkaarikantinen. Tästä ei ole mitään muuta julkaisua Suomessa kuin nimenomaan tämä sateenkaari. Ja sekin on varmaan semmoinen aspekti, mikä nostaa kyllä tämmöisen sateenkaaren keräilyarvoa sitten kyllä. Että harvinainen kasetti, mutta jos tulee vastaan, niin kerää ihmeessä talteen jostain kirppikseltä sitten tämä tämmöinen sateenkaarikantinen. Tää on mun mielestä hauska kansi. Tässä on vähän samaa soundia kuin tossa. Te muistatte sen Craziesin, George R. Romeron Craziesin, niin se on vähän saman tyylillä niin kuin semmonen 70-luvun, mä en tiedä, piirusta, puuväri. En mä tiedä, siis semmonen niin kuin vähän naivistinen piirustus, niin mä tykkään. Tässä ei kyllä mun mielestä mikään ei räjähtänyt, että tää vähän ehkä liioittelee tätä kansikuva kyllä tätä. Ja sitten tämmönen kuin Yöihmiset, eli Street Walking vuodelta 1985, ja ohjaaja on semmonen äijä kuin John Freeman. Itse asiassa tää on varmaankin naisohjaaja sitten, ja se on ehkä tässä tärkeintä näissä krediteissä. Tämähän on Roger Cormanin tuottama, joten se aina yleensä lupaa vähän semmoista niin kuin kaiken näköistä niin kuin epämääräistä toimintaa ja low budget toimintaa ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Mutta tämä elokuva nyt ei ehkä ihan ollut sitä, mitä lähdin Roger Cormanilta odottamaan. Tässä elokuvassa on tämmönen Cookie-niminen nuori tyttö, joka saapuu jostain maaseudulta sitten tonne Manhattanille New Yorkiin, ja sitten heti bussiasemalla joutuu sitten tämmöisen parittaja kusipään sitten uhriksi, että semmoinen vähän vanhempi äijä, nuori sälli ja semmoinen kunnianhimoinen parittaja sitten ottaa sen talliinsa, ja Cookilla on myös sitten tämmöinen pikkuveli sitten, että se tulee tässä paketissa mukana, ja sitten aikaa kuluu jonkun verran ja tää parittaja äijä Duke niin majoittaa sen sammutteeseen asuntolaan sen veljen kanssa, ja kaikki tuntuu mennä ihan hyvin. Vaikea kyllä tässä niin kuin määritellä kauan, kun tässä aikaa menee sitten. Kunnes sitten tämä Cookin kaveri niin joutuu tämän Duken hakkaamaksi. Ja silloin Cookie päättää, että ei saakeli, tämä ei ole kyllä mun juttu, tämä Duke sitten. Ja sitten se menee sitten hakemaan suojelua semmoiselta toiselta parittaja jengiltä sitten, semmoinen musta jengi sitten, ja Duke saa turpaansa siinä sitten, ja sen jälkeen sitten Duke on niin vittuuntunut, että se alkaa jahtaa sitten öisellä Manhattanilla tätä Cookieta. Tavallaan ihan hyvä idea kyllä niin kuin elokuvaksi kyllä, mutta mä oikein tiedä, että ei tässä oikein niinku, ei tää koskaan niinku lähde mihinkään, tiiäksä, että ei lähde lentoon tää elokuva. Tää on vähän tämmönen niinku,
ei niin kauhean hyvä draama sitten. Jonkun verran alastomuutta oli tässä ja sitten ihan mielenkiintoinen kästikin tässä kyllä oli, että tässä näyttelee toi Antonio Fargas, joka on tuttu monesta Blackberry-filmistä ja sitten oli myös tää Dukea näyttelee semmonen äijä kuin Dale Midkiff, vai onko se Dave? Tässä lukee varmaan väärin toi. Mutta se on sitten tuossa Pet Sematryssä. Ensimmäisessä tai alkuperäisessä Pet Sematary-elokuvassa. Ja sitten tässä on myös Leon Robinson, joka nähdään sitten Cliffhangerissa, mutta ehkäpä kaikkein tärkeimpänä näyttelijänä tässä nähdään semmoittena kuin Queen Bee prostituuttina, niin itse ensimmäinen kissanainen Catwoman, eli Julie Newmar, joka oli siis kaikkien teini- tai pikkupoikien kuolema sitten tämä Batman alkuperäisen sarjan Catwoman sitten, joo. Se on niinku tässä se ehkä kiinnostavin elementti. Muuten ei mikään kamala erikoinen elokuva, että mä antaisin tälle ehkä justiin 2,5 tähteä kyllä, ja ei sekään kauhean vahvaa ole kyllä tää 2,5 tähteä siihen. Tää itse Vestron julkaisu sitten, niin kyllä tää on varmaan aika harvinainen. Mä oon nähnyt tämän menevän 40 ja oli pyynti vähän aikaa sitten, just oli, onko se 69 sitten, mutta ei mennyt kaupaksi sitten, siis harvinainen, mutta ei varmaan kauhean haluttu sitten. Meikäläisellä tässä on tää UK-kasetti sitten, ja tää on ihan hyvässä kunnossa, että ei ole mitään Agfa German paskaa sitten, ja siinä on ainoastaan toi Yö-ihmiset etiketti tossa, ja näin. Siinä oli jotain trailereitakin oli sitten alussa, ja tyypilliset Vestron video trailerit sitten, ja K18 on videolevityksen valtakunta antanut tälle, ja no joo, mä ehkä näen sen näkökulman siinä sitten, että tää on kuitenkin tämmönen vähän tämmönen sleazy ja nihilistinen tarina sitten, mutta ei tässä kyllä mitään kauhean raakaa ole. Pituus oli onneksi vaan 83 minuuttia ja se oli oikeastaan ihan helppo katsoa kyllä. Ai niin joo, tässä oli tää SM-kohtaus oli kans semmonen yksi highlight, että missä ne alisti tätä yhtä tämmöistä huora-asiakasta siellä sitten, niin se oli yksi ihan mielenkiintoinen kohtaus kyllä joo. Semmonen on Yö-ihmiset, ja jos on oikein ymmärtänyt, tässä saattaa olla joku jatko-osakin sitten, mutta sitä en kyllä ole nähnyt sitten jo. Legendaarisen Roger Cormanin tuottama elokuva neonvaloinen valaisemien katujen kulkijoista. Cookie oli vielä aamulla tavallinen koulutyttö, hän joutuu kuitenkin pakenemaan kotoa isäpuolen lähentelyyn vuoksi. Koditön ja itkevä tyttö löytää pian ystävän. Duke järjestää Cookille asunnon, rahaa ja vaatteita, mutta ei ilmaiseksi. Duke on parittaja ja Cookiesta tulee hänen työläisensä Manhattanin huorakortteleihin. Paljon parempi elokuva samasta aiheesta on toi Wingshauserin tähdittämä Vice Squad sitten. Eli siinä oli myös vähän samanlainen asetelma, että parittaja jahtaa sitten tämmöistä huoraporukkaa yön hämärissä kyllä. Tyhmät suomennokset tässä oli pari aika ei niin nykyään sopivaa kommenttia sitten kyllä joo, mutta semmonen 2,5 tähteä ja harvinaisuus semmonen harvinainen, mutta ei haluttu sitten. Pistää se takaisin hyllyyn siitä. Sitten seuraavaksi Vestronissa on tämmönen kuin kohtalokkaat juhlat, Violated sitten. Kosto elää huutomerkki. John Hurt esittää pääosaa tässä järkyttävässä tarinassa, joka kertoo korruptiosta ja sen uhriksi joutuvasta naisesta. Eräs näyttelijätä raiskataan eräillä kutsuilla. Kun hän haluaa saada oikeutta osakseen, viranomaiset osoittautuvatkin erittäin vastahakoisiksi. Kun tunnetulle televisiotähdellä käy samoin, asiasta nousee skandaali. Totuuden esille joutuvat taistelemaan niitä vastaan, jotka haluavat vaieta koko jutusta. Voiko huumeiden ja prostituiden ja painostuksen voima vaikuttaa jopa valamiehistöön? No niin. Elikkä raiskausfilmi, so to speak. Ja tässä oli tosiaan, niin kuin takakansi sanoo, niin tämä televisiotähti, joka näyttelee jossain tässä saippua oopperassa sitten
Ei mennä asioiden edelle, tämä alkoi semmoisella jo raiskauskohtauksessa täällä bileissä sitten, ja siinä vähän näkyy paljasta pintaa sitten. Mutta sitten meillä esitellään justiin tämä televisiotähti sitten, joka on saippua tähti, ja sitten semmoinen niin kuin äijä ja sitten sen yhteistyökumppani, semmoinen muija, niin ne houkuttelee naisia näihin bileisiin, että siis äijät saa siellä sitten persettä niiltä sitten, joko niin kuin ihan ilmatteeksi tai sitten väkisin sitten, että se on semmoitteet hauskat bileet sitten, nämä kohtalokkaat juhlat. No tää sitten, tää näyttelijätär sitten raiskataan, en muista nyt tämän päähenkilön nimeä siinä sitten, mutta ei se kauheasti ole väliä, tää on niin yhdentekevä elokuva. Sen raiskauksen jälkeen niin sitten kukaan poliisi ei usko sitä. Nämä poliisit on ihan mulkkuja. Sitten tämä yksi vanhempi konstaapeli, jota tämä John Hurdy näyttelee, niin se sitten tulee haastattelemaan sitä Cookieta. Ja tulee vähän sitä kummallista flirttiä siinä heti. Ja siis niinku, tämä poliisi alkaa selvittelemään sitä ja tämä etenee niin veltosti tämä koko vitu elokuva, että niin kuin vaikea kyllä nähdä, että tässä on niin kuin edes 86 vuonna, kun tämä elokuva on tehty, niin kukaan saanut mitään kiksejä sitten kyllä. Ei todellakaan tässä. Tämä oli niin kuin, ihan niin kuin TV-elokuva, jossa oli vähän alastomuutta sitten ja väkivaltaa niin kuin ihan täysin minimi siinä. Sitten pieni välienselvittäjä on siellä lopussa, mutta muuten ei kyllä mitään. Siis suoraan sanottuna todella paska elokuva kyllä. Ja tässä jotenkin kummallinen niinku tää raiskausteema, niin se ei tunnu olevan mitään painoarvoa siinä. Että se on vaan semmonen, tiiäksä, että no, jos nainen joutuu raiskatuksi, niin sitten se tulee kotiin ja sanoo, vittu ne raiskas mut, että älä viitti puhua mulle, mä oon nyt vähän vihanen tässä. Tää ei todellakaan niinku käsittele tätä mitenkään arvokkaasti, vaan siinä niinku tärkeästi tätä. Tai tällä on niinku jotain niinku, tämä niinku vaikuttaa ihmisen psyykeen jotenkin. Ei mitenkään. Se on vaan niinku, sitten tämä poliisi jopa alkaa flirttailemaan tälle. Tämä poliisi, joka on ainakin niinku, tiiäksä, en tiedä, ainakin 30 vuotta vanhempi kuin tämä tyttö, niin se alkaa flirttailemaan ja sitten tämä muija on ihan niinku läpällään tähän kyttään sitten. Että oliko tässä joku tämmöinen Helsinki-syndrooma sitten tai vastaava, että niin kun ritari saapuu valkeassa sotisovassaan, niin hänen rakastutaan sitten, mutta ei todellakaan jatkoa. Siis aivan hevon paska filmi kyllä tämä Violated kyllä. Ja se mikä tästä tekee vielä mielenkiintoista, että siis tää on tosi harvinainen. Että mä oon varmaan tän ainoan kerran, kun tää tässä mulla nyt on, niin sen kerran on vaan nähnyt myynnissä ja silloin ostin, mä en pirullakaan muista mitä mä tästä maksoin. Siis tää on ollut varmaan just näin, ehkä 50 nauhoja. Siis, ja mä arvioin, että vuosi on varmaan ollut jotain 2018 tai 2019. Vähän aikaa sitten näin kyllä, että tämä olisi ollut myynnissä 150 sitten, mutta ei tainnut kauppoja sitten kyllä tulla, että sen verran harvinainen tämä on tämä ihan sinänsä hieno kantinen ja hieno kokonaisuus kaikin puolin tämä Vestron videon kasetti ja jälleen kerran varmaan niin kuin harvinainen, mutta ei haluttu, ei kamala haluttu. Tässä on mulla tämmönen kasetti, tämä toimii ihan hyvin, tässä ei ole mitään labeliä, että en tiedä minkä merkkinen tämä on, mutta ei. Kyllä tämä toimii ihan ok. Ja silloin mä vähän kattelin tämän sitä silmällä pitäen, kun oli se tosiaan siellä Huutonetissä oli myynnissä, niin mä ajattelin, että vittu jos mulla on tää paska. Kun mä en muista, osa näistä on sillä lailla, että ne ei toimi. Mä en muistanut toimiko tää sitten, niin mä kattelin tätä ja mä en ollut ikinä nähnyt tätä, niin sen takia kattelin sen sitten läpitte ja niin totesin, että tää toimii hyvin. Thank fucking Christ, mun ei tarvitse päivittää tätä, koska Vestron on Vestron, vaikka paskaa sieltä sisältä löytyykin kyllä siitä valikoimasta sitten. Nyt vasta huomasin, tässä on tämmönen joku kooditarra täällä ja tässä on päivämäärä 26.3.87. Olisiko tämä peräti niin kuin tämän kasetin julkaisuvuosi sitten? Tämä on selvästi ennen videolakia julkaistu. Tässä on videolevityksen valtakunnan K18 tarra, täysin ylimitoitettu kyllä. Ja vähän epäilen, että tätä ei ole kyllä koskaan niin kuin elokuvatarkastamassa sitten edes pyöritetty, että videovalvontalautakunnassa ainoastaan sitten jo. Elokuvalle mä nyt annan en tiedä, 1,5 tähteä. 1 tähti, 1 vitun tähti. Tämä oli niin velttu filmi, että ei mitään järkeä kyllä. Että niin 1 vitun tähti ja se saa riittää näistä juhlista sitten.
Sitten seuraavaksi tämmönen elokuva kuin Auditions piilokamera, jonka on julkaissut Suomessa joskus 80-luvun alkutaipaleella Espoon OVC Videovision 5101 sarjanumerolla sitten. Ja takakansihan meille sanoo näin. Piilokamera käsittelee yllättävää aihetta. Piilokamera on häkellyttävän eroottinen elokuva tavallisista ihmisistä, jotka elokuvan pääosan toivossa antavat tunteidensa hallita käyttäytymistään. Täysin epätietoisena siitä, että kaikki heidän reaktionsa kuvataan piilokameralla. Elokuvaohjaajan toivomalla tavalla yksinäiset sekä parit selvittelevät salaisimpia toiveitaan vilpittömän rohkeasti. Piilokamera on seksikkään hupaisa, uskomattoman kiihoittava elokuva. Toista samanlaista ei ole tehty. Tää takakansi on kyllä ihan hevon paskaa. Mä oon yhdestä asiasta tosin samaa mieltä. Toista samankaltaista elokuvaa ei ole tehty. Joo, eli tää on niin kuin, siis semmonen elokuva, että tää pyrkii niin kuin tekeytymään piilokameraksi. Eli tässä on semmoisia näyttelijöitä, kun tulee koekuvauksia, niitä sitten joku äijä kameran takaa sitten haastattelee ja kysyy, että mitä sun fantasioita ja tämmöisiä. Ja sitten ne selittää ja tulee siinä sitten tämmöisiä tyypillisiä pehmopornolle ominaisia tämmöisiä masturbointikohtauksia, kevyitä seksikohtauksia sitten ja naiset kertoo fantasioista ja äijät tulee niinku tarjoamaan tämmöisiä koomisia hetkiä tällä. Mutta mä en hetkeäkään usko, että taas niinku on oikeasti tehty piilokamera. Siis nämä on selvästi kaikki ihmiset on tässä näyttelijöitä. Jopa Linnea Quigleykin on tässä tosi nuorena sitten yksi näistä tytöistä siinä sitten. En melkein tunnistaa kyllä sitä. Niin, joo, siis, ja tää niinku, siis se on suuri ongelma on siinä, että tämä ei ole hauska. Tämä ei ole ensinkään hauska. Siis siinä mielessä tämä on hauska, että tämä on vaan niin avuton elokuva. Ja tän oli siis tuottanut se toi Carles Band. Tässä lukee, että ohjaus on Harry Tampa. Mä en nyt muista, oliko se itse Carles Band sen ohjannut. Ja jos mietitään, että kuka on Carles Bandi, niin se oli sitten Charles Band, oli siis se Full Moodin perustajapamppu. Että nehän teki sitten myöhemmin Dungeon Masteria ja sitten teki ton kaikkia näitä tämmöisiä halpiskauhuelokuvia ja kulttielokuvia teki tosi monta sitten. Metal Storm, Destruction of Jared Syn ja Puppet Masteria ja mitä kaikkea ne tekikään siinä. Tässä muun muassa on justiin tää Saatanan lunat, mikä on huomattavasti parempi filmi kuin tämä. Mutta jostain se on siis aloitettava. Mä en tiedä, oliko tää hänen ensimmäisiä tuotantoja, mutta niin kuin selvästi se tyyli on vähän hakusessa tässä kyllä, että niin kuin haetaan jotain, niin kuin, no varmaan niin kuin pyritään maksimoimaan niin kuin tehdä nollabudjetilla elokuva ja sitten saada sen verran rahaa, että voidaan tehdä seuraava. Että tämä nyt varmaan on mennyt sitten johonkin seksiteattereihin sitten mennään. Kyllä tässä aika paljon tätä bylsimistä on kyllä, että tämä on ihan niin kuin pornofilmi kyllä niin kuin pohjimmiltaan kyllä ja lopussa oli sitten orgiat sitten, että näin. No jos nyt jotain hyvää pitää sanoa, niin oli tässä hyvännäköisiä naisia kyllä, ei siinä mihinkään ja tämä oli tosi lyhyt, että hädin tuskin, tämä oli reilusti alle 80 minuuttia, että kyllä tämän jaksoi niin kuin katsella yhdeltä aamukävelykuntomatolta sitten kyllä, mutta niin kuin, kyllä tämä saakeli, että oli kyllä heikot eväät ja tästä meni sitten maksamaan kyllä niin kuin, 70 ja se vähän kuin viskiä maisteli siinä yhdessä videopörssilähetyksessä. Että tämä oli kyllä niin kuin money well spent. Mutta toisaalta taas kyllä mä oon kuitenkin Espoon OVC Videovisionin fani ja heidän keräilijänsä, niin tää kyllä puolustaa paikkaansa Espoon OVC Videovision hyllyssä, koska en ole kyllä aikaisemmin nähnyt tätä kasettia myynnissä kyllä yhtään missään, että siinä mielessä oli ihan hyvä ostos kyllä kannatti, perkele taas sentä. Ja täytyy kyllä vielä se sanoa tästä kasetista, että siis herra jumala, että oli huonosta masterista vedetty, että siis aivan törkeä rakeinen kuva, siis sellainen videorakeinen kuva ja semmoinen niinku, tiedätkö se, tunkkanen kuva. Ja sitten äänikin oli helvetin paska, siis semmoinen suhiseva monoääni. No, ei tietenkään voi olettaa mitään muuta ton ajan elokuvasta, mutta musta vähän tuntuu, että tämä oli vielä tavallistakin huonompi monoääni tässä kyllä sitten. Tämä oli vaikea niinku, saada selvää repliikeistä sitten. Ei sillä, että sä haluaisit, mutta niinku kuitenkin, että hyvä, että tässä oli tekstit sitten. Jos tälle nyt arvosana pitää antaa, niin 1 vitun tähti, ei yhtään
mitään kysettäkään, että enempää saisi. No okei, oli tässä hyvännäköisiä naisia, oli isoja ryntäitä, niin okei, 1,5 tähteä sitten annetaan tän. Ja semmonen tuli vielä mieleen tuosta Charles Bandista sitten, että sehän teki sitten kyllä niin kuin muitakin tämmöisiä pihmupurno-elokuvia sitten, että tämmönen löytyy hyllystä kuin Ähinä. En oo katsonut, niin pitäisiköhän tää sitten jossain vaiheessa pistää sitten nauhuriin sisään. Näyttää olevan aikuiseen makuun oleva satuelokuva sitten. Ähinä. Seuraavaksi elokuva nimeltä Pako Linnunradalta 3. Mikä on Pako Linnunradalta 3? No minäpä kerron, eli ensin luetaan takakaansi teksti. Kaukana aurinkokunnastamme raivoaa kosminen sota, koska kaunis prinsessa Bellastar ja avaruuskapteeni Lithan taistelevat yön kuninkaan Ureklonin pahoja voimia vastaan. Kadoksissa avaruudessa he törmäävät kaukaisen planeettaan jossakin linnunradalla. Planeetalla asuu kaunis kansa, joka opettaa heille rakkauden ilot, rakkauden, joka melkein saa heidät unohtamaan, että ilkeä Ureklon on heidän jäljillään. He ovat unohtaneet vaarat, jotka heitä vaanivat. 3 pistettä. Jep, tää elokuva on VLC-julkaisema, eli Suomen 3M edustama julkaisu. Niin tästä maksoin postikuluineen 156,50 € vuoden 2026 puolella. Joo, onko siinä mitään järkeä, varsinkin kun otetaan huomioon se, että mulla oli siitä jo toinen VHS nimeltä Spagetrap. Tää on myös VCL-julkaisu, mutta UF-edustama julkaisu, tai UF niin kuin Suomessa julkaisema elokuva, ja tää on huomattavasti yleisempi kasetti, tää Space Trap sitten, mutta sama elokuva kyseessä on kuitenkin, ja mä tiedän, että tässä lukee tarjous 3,50, ja mä veikkaan, että tää on vielä markka-aikaan kyllä. Tää Space Trap on ollut vaikka kuinka kauan meikäläisen hyllyssä. No mikä järki siinä sitten vieläkin oli ostaa 150, koska mullahan on jopa DVDkin tästä, eli tää kyseinen elokuva, tämä Escape from Galaxy 3, tunnetaan myös elokuva Erotic Games in the Third Galaxy, Space Trap sekä tietysti myös Star Crash 2. Tää DVD-julkaisu, muistaakseni tässä oli vain ja ainoastaan ranskaksi duppaus kyllä tässä DVDssä, mutta siitä ei sinänsä iloa. Tosin tässä on Luiki Kotsin minulle tekemä omistuskirjoitus sitten, että Tuville Luiki Kotsi Roma 2008. Siellä oltiin silloin siellä Deep Red kauhukaupassa sitten ja Luiki heitti sitten nimmarinsa siihen, kun ostin ton sieltä sitten. Älä kysy, mitä se maksoi siitä. Tästä on jo niin kuin melkein 20 vuotta, herregud. Mutta nyt katsoin nyt tämän uudestaan sitten. En suinkaan ollut niin kuin sillain, tämä ei ollut uusi tuttavuus mulle. Tämä on varmaan parikin kertaa katsonut tämän Kalkkuna-elokuvan aikaisemminkin. Mutta nyt katsoin sen uudestaan sitten nimenomaan tältä VHSltä sitten. Ja elokuva, kuten takakansikin jo vähän kertoi, niin tässä tämä kapteeni Lithan ja sitten Bellastar, avaruusprinsessa, niin ne joutuu pakeneen sitten, kun tämä yön kuningas Ureklon, tämmönen musta mies. Mä en tiedä, onko tämä joku rasistinen heitto sitten elokuvan tekijöiltä, tosiaan yön kuningas, King of the Night, Ureklon, joka on se musta mies, jolla on tämmöistä niin kuin hopeapölyä parrassaan. Ihan oikeasti. Siis hopeapölyä parrassaan, niin se on niin kuin se galaksien mestari. Tässähän lukee tässä toisessa takakannessa se, että Ureklon, kaukaisen galaksin valtios, on alistunut kaikki lähiplaneetat, myös valtaansa, ja hallitsee heitä tyrannimaisesti. Vähän kummallinen lause, että Ureklon, kaukaisen galaksin valtios, on alistanut kaikki lähiplaneetat myös valtaansa ja hallitsee heitä tyrannimaisesti. Tämä on ensimmäinen lause. Miten niin myös? Mitä muuta se sitten on alistanut valtaan? No okei, en mä sitten yritä kiistää sitten kielioppeja tuossa, mutta niin kuin kuitenkin Ureklon on saakelin kova jätkä ja se käyttää kuolen sädettä, jotta se räjäyttää niiden planeetta, ja sitten ne onkin kadoksissa siellä avaruudessa, ja sitten tämä itse asiassa alkaa aika vauhdikkaasti sitten tämmöisillä avaruustaisteluilla, jossa on oikeastaan aika hyviä efektejä, ja mun mielestä nämä efektit on kyllä suoraan pöllitty Star Crash ensimmäiset sitten että ne ei suinkaan tätä elokuvaa varten tehty.
niin ne pääsee pakeneen sieltä sitten, ja avaruustaistelujen jälkeen ne sitten päätyy maan pinnalle, ja sitten maa on ilmeisesti tuhottu ydinsodassa, ja siellä asuu vaan tämmöinen rauhaa rakastava heimo, joka sitten on lempivät toisiaan, ja sitten tämä elokuva vetää pistää vaihteen ihan kevyemmällä, ja aika lailla pistää kädet niskan taakse, ja nyt aletaan kuule rentoutumaan. Tässä ei tapahdu mitään varmaan seuraavaan 50 minuuttiin sitten, kun tää Lithan ja Bellastar on siellä, tutustuu tähän heimoon ja heimo ottaa heidät vastaan. Se pelastaa yhden lapsen tää Lithan, joten se saavuttaa tämän heimon luottamuksen ja sitten ne elää siellä rauhanomaisesti ja vähän tutustuu paikkoihin. Tää on ihan selvästi kuvattu jossain, tiedätkö siis jossain soramontuilla ja sitten jossain italialaisessa metsässä näiden leirit. Ja sitten ne alkaa tutustumaan sitten paikallisiin tapoihin, jotka sitten, yksi niistä on tietysti sitten seksin harrastaminen ja pussailu ja tällä. Tästä seuraa vähän tämmöisiä koomisia tilanteita ja siis tää on kummallinen, tää on kuten lasten elokuva, tää on tosi naivi ja tämmönen Y-luokan science fiction, mutta sitten tässä on tämmöistä selvästi vihjaillaan tämmöiseen seksihommaan, tiedätkö, että vähän näkyy tissiä ja tällä. Annetaan ymmärtää, että siellä varmaan kaikki panee toisiaan. Että siis tää on avaruus-pornoelokuva ilman porno. Tää on pornoelokuva lapsille ihan oikeasti. Voiko se kuvitella semmoista? Mä ainakin mietin sitä, kun mä kattelin tätä, ei juman kautta. Tässä niin vihjaillaan vakavasti sitten tämmöisiin orgioihin tähän. Että mä en tiedä, ketä varten tää on suunniteltu tää elokuva, koska lapsille tää on ihan liian, tiedätkö, tylsä tää pussailuhomma tässä ja sitten taas aikuisille tää on ihan liian lapsille, että ei ole mulla käsitystä, että kuka tää kohderyhmä on. Siis tää on aivan älyttävän pöliä elokuva. Ja siis tässä oli just tämmöistä kummallista dialogia, mikä se yksi oli, mä lunttaan tästä. Mun oli oikein pakko ottaa kuva tästä tuosta tekstiblanssista tuossa aamulla, kun katselin. Joo, siinä sanottiin, tää sanoo justiin, tää Lithan sanoo Bellastarilta, vetykiihdytin yksiköt ovat jo 6000 mega-asteessa. Tässä on just tämmöistä tieteellistä jargonia, dibadabaa, ihan täynnä. Varsinkin toi alkupuoli. Täytyy sanoa, että tämä Bellastar, jota muuten näyttelee semmonen nainen nimeltä Shelley Buchanan, joka sattumalta myös oli tuossa Silmät tähtien takana, niin on aika hyvän näköinen muija. Ja tässä sillä on hieno tämmönen avaruusprinsessa asu. Se on sellainen puoliksi tästä sininen uniformu ja sitten tissi on peitetty tällä hopeisella jollain jutulla. Ja sitten täällä toinen puoli on sitten housut, on vain toisessa jalassa on housut, sitten tämmöinen lateksipöksyt tässä. Niin ihan mahtava kyllä, että siis tää hakee vertaistaan tämmöisissä asustuksessa kyllä. Ja sitten loppukähy, siis uskomatonta paskaa, siis okei, tässä on 50 minuuttia ollut ainakin tätä tylsistelyä siellä planeetalla ja sitten ne lopulta, sitten tää Oreklon, anteeksi, mä vähän spoilaan, mutta ei siis kukaan täysjärkinen ei katso tätä. Oreklon saa ne kaapattua, tai ne antautuu Oreklonille. Ureklon. Mun mielestä täällä taisi lukea, ei kun Oraklon lukee täällä krediiteissä. Oraklon saa ne sitten vangittua ja sitten seuraa uskomaton lopputaistelu. Ne on siellä vangittuna ja sitten yhtäkkiä mä en muista kumpi se oli, onko se Bellastar vai Lilith, vetää tällä jonkun lasersäteen kädestä, ampuu Ureklonin, se muuttuu jauhoksi ja sitten ne ampuu, se toinen niistä ampuu pari niitä sotilaita sitten, tässä kestää ehkä 5 sekuntia, ehkä 3 sekuntia. Se on koko elokuvan lopputaistelu. Sitten nämä satanan persehomeessa istuvat vanhat äijät, ne vangittut kuninkaat muilta planeetalta, ne on sillä että niitä ei se kiinnosta, ne on okei, hyvä, vapautitte meidät. Me pääsemme palaamaan kotiplaneetoilla ja jatkamaan meidän hallinnoimista siellä. Että kiitos tosi paljon. Ei mitään, joo, me lähdetään eteenpäin. Me varmaan palataan tänne maapallolle, kun siellä niin saakelin mukavaa nussia sitten. Mutta jos te menette pois tästä galaksista, nyt mä oletan, mä vihdoinkin, mä oon ennenkin kyseenalaista, että mikä tää Galaxy 3 on, mutta ilmeisesti ne haluaa pois tältä omalta kotigalaksiltaan ja sen hinta on se, että kun ne poistuu sieltä, niin niistä tulee sitten tavallisia kuolevaisia, että täällä sitten Galaxy 3:ssa kaikki on sitten ne on siellä sitten kuolemattomia.
Joo. Uskomaton pöliä elokuva, mä oon sen jo sanonut tässä, mutta toistetaan sen vielä, ettei se kellekään jää epäselväksi. Ja siis tällä, että niin kun, jos nyt kuitenkin aiot katsoa tämän kyseisen elokuvan, niin valmistaudu siihen, että tässä on niin kun, vaan niin kun, täysin dorkaa mihinkään liittymätöntä juttua. Se niin kun, elokuvan niin kun, suurin osa selvästi niin kun, vaan niin kun, kuvattu jotain, tiedätkö, niin kun, mahdollisimman halpaa paskaa niin kuin, tiedätkö, siellä kivikautisessa kylässä sitten, että saadaan vähän pituutta venytettyä siihen ja saadaan tää markkinoitua tosiaan niin kuin avaruusfilminä sitten. Ei siinä mitään. Tää on ihan siisti kansi, mutta ei tääkään huono kansi ole kyllä. Mä vähän veikkaan, että tää ei ole kyllä alkuperäinen, että tää on joku United-filmin oma viritelmä siinä, mutta tää on aika siisti kansi ja tää on ihan oikeasti helvetin harvinainen tää Pako Linnunradalta, että se on se motiivi, miksi mä tän ostin, koska tää oli pitkään hankintalistalla ja nyt oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun mä näin tämän myynnissä, niin ei ollut muita huutajia, yllätys, yllätys. Vain yksi oli tarpeeksi tyhmä ostaakseen sen ja se olin minä. Mua. Ja jos joku arvosana nyt pitää antaa, niin siis sanotaan niin kuin ehdottomasti 0 tähteä, 1 tähti niin kuin sellainen vakavasti ajateltuna, mutta näin niin kuin roska-elokuvana, niin sanotaan, että tylsyyden johdosta niin ei nyt ihan sinne kärkeen mene. Että siis sanotaan, että se olisi... On tää aika ihmeinen. Sanotaan just 3,5 tähteä roska-arvosanana. Ja sittenpä seuraavaksi on tämmönen oi helvetin harvinainen kauhukino-elokuva, eli Silmät tähtien takaa. Ja tämä onkin sitten tätä huippuharvinaista kauhukino-sarjaa numero 4. Takakannessa tässä lukee, että UFO-tarina täynnä vihlovaa pelkoa. Avaruuskauhun uskomaton klassikko. Toi on kyllä täyttä BS:ää kyllä toi. Avaruusoliot kaappaavat huippumannekiinin kesken kuvauksen. Hänet löydetään, mutta mitä hänelle on tehty? Siinäpä oli takakansi vailla vertaa. Ja tää on tosiaan semmonen kasetti, mikä tuli tuolta Tervolalta. Kiitoksia sinne Mikalle sitten, että tää on semmonen, mikä en ole ikinä nähnyt myynnissä. Ja muutenkin nämä kauhukinot on aina äärettömän harvinaisia kyllä. Säkä käy, jos näitä sitten löytyy mistä. Tää on sitten kuitenkin tää Villie Katz KY Silmät tähtien takaa kasetti täällä sisällä, että se on ehkä vielä harvinaisempi kasetti tästä kyseisestä samasta elokuvasta sitten se kultakantinen, se Villie Katz. Mutta onhan se julkaistu kyllä Suomessa sitten myös Harley-videon Wolf Tracks toimesta Silmät tähtien takaa. Tässä on muuten toi alkuperäinen kansi. Puhutaan tuosta kannesta vielä lisää, mutta tää on huomattavasti yleisempi sit kuin nämä 2 edellä mainittua. Lisäksi huomasin, että mullahan on täälläkin toi Eyes Behind the Star, eli mä sain tän Samilta ja Matsilta silloin joskus valmistujaislahjaksi, kun TTVOlta valmistuin sitten. He oli ostanut tämmöisen ja tää oli ihan sika hyvä boksi. Tässä on 20 leffaa ja yksi niistä on tosiaan Eyes Behind the Star ja muutakin käppäskifiä tässä. Tästä voisi joskus tehdä jonkun spesiaalivideon sitten. Tämä on yksi varmaan vanhimmista DVDistä, mitä mulla on vielä tallella ja sillä on nostalgia-arvoa kyllä. Niin, joo. Mutta tosiaan tämä kansi tässä leffassa, niin tämä on kyllä jotain ihan omaa tuotantoa kyllä Kolmoskanavalla. Siis mä en tajua mitä tässä tapahtuu. Nämä takakansikin on jostain, no se on... Toi kuva ei ole kyllä tästä leffasta mun mielestä tää tulinen kuva, mutta tää taitaa olla tästä leffasta. Itse asiassa toi kuva on myös tässä samassa, missä on toi mulkosilmääijä, mikä on Hell of the Living Deadissä myös. Mutta tää kansi tässä, että siellä on joku planeetta, siellä maapallo, siellä tulee jotain säteitä sinne. Sitten siinä on tämmönen Hannibal Lecter-tyylinen kaljumuija ilmeisesti siinä sitten, että jos tää on niin kuin olevinaan tää UFO-olio, niin kyllä kuule aika lailla väärä tulkinta tämä on kyllä, mitä itse elokuvassa nähdään. No itse elokuvahan nyt sitten kertoo, siis tosiaan niin kuin takakansi selitti, niin se on semmoinen valokuvaaja, joka kuvailee sellaista muijaa ja sitten sattumalta ottaa kuvia jostain
kun UFO-miehet vaanii sitä siellä mettässä, sitä muijaa, niin sattumalta saa napattua kuvan siitä ja jälkeenpäin sitten vasta huomaa sen kuvan ja menee sitten mettään yöllä selvittää, että mitäs vittua, ja sitten UFOt kaappaa sen mukaansa ja nämä UFOt on ihan mahtavia, ne on selvästi joku laskettelupipo niin kuin, niiden, se on kypärän niin kuin suojana siinä ja sitten muutenkin se on yöpuja, pyjamat päällä, niin kuin, yöpuku päällä niin kuin menee siellä aluksella ja tosi askeettinen se alus, niin kuin pitääkin olla. Tässä muuten oli hyvät syntikkamusiikki siinä alkutekstien ja lopputekstien aikana. Harmi, että sitä ei juuri elokuvan aikana kuultu sitten. Sitten tämä valokuvamallikin sitten kaapataan sitten, koska niin kun ne ufot jotenkin lukee telepaattisesti sen mieltä sitten, että niin kun missä se muija on. Mä en tiedä, mitä ne haluaa sitä muijasta, mutta ne kaappaa sen sitten kyllä se muijankin siihen sitten. Ja sitten tämmönen lehtimies sitten, aina joku lehtimies niin alkaa sitten selvittelee, että mitäs täällä nyt tapahtuu, että on 2 ihmistä kateissa ja sitten poliisit niin kuin myös selvittää sitä ja sitten armeijankin äijät sitten tai joku salainen palvelu sitten selvittää ja se sattumalta löytää sitten nämä negatiivit siltä valokuvaajalta ja sitä sitten koko filmi sitten niin kuin mietitään vaan, että okei, missä ne negatiivit on ja kenellä ne on ja poliisi yrittää selvittää, lehtimies yrittää tehdä duuniaan tällä. Tää on niin kuin ihan vitun tylsä filmi. Tää on just tätä tylsää paskaa. Ei tämä nyt varsinaisesti huonoin elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt, mutta tämä on helvetin tylsä filmi. Että ei tässä ole niinku mitään. Ufoja nähdään niinku hyvin, ehkä maksimissa on niinku 5 minuuttia koko tämän elokuvan keston ajasta. Että niinku, no luck, jos haluat, että tämä on kertoo ufoista. Oli siinä hyvä semmoinen ufo-efekti, kun se menee tällainen, se hienosti tehty taas jonkun varmaan jossain vaatehuoneessa sitten, mutta niin kuin, kyllä tämä on niin kuin, erittäin laihat eväät on kyllä tässä elokuvassa, että en mä millään voi kyllä suositella, mutta sen mä sanon, että tämä on saakeli harvinainen tämä kasetti, että sitä ei voi enempää painottaa, että jos tämän löytää jostain kirppikseltä, ota nyt hyvä mies tai nainen heti talteen, nimittäin näitä kotikinoja niin ei varmaan, siis mä luulisin, että nyt puhutaan varmaan 10, mitä näitä on varmaan niin kuin myyty aikanaan. Tämä on just ennen videolakia tämä kotikinosarja tullut ja silloin videovuokraamon ne tyypit, ne alkoi olla jo sellainen fiksuja siinä, että ei kaikkea paskaa kannata ostaa, että ei ihmiset vuokraa niitä, mutta no tuntuu, että nämä on tuolla justiin niin kuin pienemmissä kylissä sitten ollut semmoista, niin kuin, mihin niitä on vielä myyty, että sen takia niitä harvemmin näkyykään sitten niin kuin, näin niin kuin isoissa kaupungissa, mutta tässä semmoinen nyt sitten on ja Iistä tämä taisi alun perin, en muistakaan mistä se Mika oli sanonut, mutta Iistähän löytyi se iso kauhukinopotti sitten. Mutta se olikin sitten jo asia, joka on pitkän aikaa sitten jo käsitelty. Minä annan siis ihan absoluuttisen heikko 2 tähteä kyllä. Että kyllä se nyt tuossa kävellessä meni, mutta ei sitä kyllä juuri mitään muuta iloa kyllä. Mutta tässä oli näitä VHS:ia tältä kertaa sitten. Toivottavasti VHS-miehet nauttivat ja VHS-naiset erityisesti nauttivat tästä kyllä. Ja ehkä teen sitten lisääkin tämmöisiä videonurkkauksia sitten, jos tämä video kerää katsojia ja jos se kerää kommentteja ja jos painatte tykkää ja tilaatte kanavan. Kiitos, että katselit ja nyt menehän katsomaan joku hyvä VHS-filmi. Mä en taida nyt tänään katsoa, mutta huomenna ehkä. Kiitos. This is the life of a VHS man.